Vaikka emme välttämättä sitä huomaa, metsä on suuressa osassa arkeamme. Metsän suuri merkitys elämissämme voi tuntua kaukaiselta tai jopa itsestäänselvyydeltä. Toivomme, että tämän videon jälkeen voimme kaikki olla kiitollisempia metsästä. Millaista elämämme olisi ilman metsiä? Olisiko meillä ruokaa? Missä eläimet asuisivat? Olisiko metsän eläimiä ylipäätään? Mitä tapahtuisi? No, tilanne, jossa metsät yhtäkkiä kuihtuisivat kokonaan, on miltei mahdoton. Jos näin kuitenkin tapahtuisi, suurin osa metsien eläimistä menettäisi elinympäristönsä ja kuolisi sukupuuttoon. Tämä tarkoittaisi, että emme saisi esimerkiksi poroa, kaurista, peuraa sekä hirveä, jota moni suomalainen on tottunut syömään. Marjat ja sienet kasvavat luonnossa ja antavat meille ruokaa. On etuoikeutettua, että voimme hakea metsästä terveellistä ja puhdasta syötävää ilman välikäsiä. Puutuotanto myös lakkaisi ja arjen asioita, kuten lyijykyniä, paperia sekä puupohjaisia tekstiilejä, ei pystyttäisi enää valmistamaan. Tätä tilannetta ei kuitenkaan tarvitse stressata, mutta se on hyvä pitää mielessä, kun metsä tuntuu itsestäänselvyydeltä. Puu on siis yksi metsän arvokkaimmista lahjoista. Puiden avulla saamme lämpöä ja samalla metsä puhdistaa ilmaa ja tekee ympäristöstä paremman. Siitä valmistetaan rakennuksia, huonekaluja, paperia ja monia muita hyödyllisiä asioita. Monelle myös sauna on tärkeä paikka. Metsän antama puu muuttuu lämmöksi ja tekee saunasta paikan, jossa voi rentoutua. Saunassa ihminen rauhoittuu ja saa voimaa arkeen. Nykyään metsä tarjoaa myös uusia mahdollisuuksia. Puukuidusta tehdään vaatteita, sellusta ympäristöystävällisiä pakkauksia ja luonnosta raaka-aineita lääkkeisiin sekä kosmetiikkaan. Metsä ei siis ole vain menneisyyttä, vaan myös tulevaisuutta. Kun metsiä hoidetaan oikein, ne uudistuvat ja voivat tarjota puuta myös tulevaisuudessa. Me ihmiset olemme siis hyvin riippuvaisia metsästä. Ilmastonmuutos eli ilmaston lämpeneminen vaikuttaa yhä enemmän metsiimme ja niiden tulevaisuuteen. Ilmastonmuutos näkyy metsien kuivuutena, myrskyinä, joidenkin lajien vähenemisenä ja metsäpaloina. Erityisesti Etelä-Suomen metsät ovat kärsineet tästä ja muutokset tapahtuvat jatkossa vain nopeammin. Valinnat, joita arjessamme teemme kierrätyksen ja ekologisempien vaihtoehtojen suhteen, voivat tuntua pieniltä. Kuitenkin todellisuudessa jokainen meistä voi itse vaikuttaa siihen, toimiiko maapallollemme kannalta vastuullisesti. Kaikki, mitä eläimet ja me ihmiset metsästä saamme, on arvokasta. Sen lisäksi, että metsä on koti eläimille ja mahdollistaa meille edellä mainittuja asioita, metsä tuo myös rauhaa. Pitkän päivän jälkeen metsä rauhoittaa niin ylikuormittuneen opettajan kuin stressaantuneen oppilaan. Metsä ja sen lenkkipolut sekä kansallispuistot voivat rauhoittaa oikeastaan jokaisen, joka rauhaa kaipaa. Kysyimme ystäviltämme, miten metsä näkyy heidän arjessaan. Saimme vastauksia kuten: Talomme on tehty puusta, useat huonekalut kodissamme on puuta, syömme ruokaa, joka on peräisin metsästä, ja käyn metsässä lenkillä. Tiivistettynä videomme pointti. Kiitollisuus metsää kohtaan ei tarkoita vain, että kerromme olevamme kiitollisia. Se tarkoittaa, että ymmärrämme metsän arvon ja pidämme siitä huolta. Metsä ei ole itsestäänselvyys, se on voimavara, jonka säilyminen on meidän vastuullamme. Toivomme, että tämän videon myötä me kaikki voimme olla kiitollisempia metsästä. Pyydämme nyt miettimään, mitä metsä merkitsee sinulle.